Oi ei, ai. Ketä meillä on täällä? Meillä on täällä Kimpe Timonen, ei. Ketä meillä Ylän studiossa on? Ketä on studiossa? Ei, siellä on Tapio Suominen. Onko sä Tapsa valmiina? Ootko valmiina? Meitä on täällä studiossa 3 koota. Kapanen, Koivu ja Selänne. Ja löytyyhän paikalta yksi ämmäkin eli Mertaranta. Ja päivän kysymys kuuluu, pystyykö Suomi vielä peliä parantamaan? Mennään alakertaan. Antsa, ole hyvä. No niin, loistavaa Suomi, loistavaa Leijonat ja Piirström. Laiteiden paristot tuttuun järjestykseen. Syöttäisin laitanne Petri Kontiolalle, Petri Kontiolisin keskelle Jesse Joensuulle. Ja se on vielä kerran laitanne Petri Kontiolisin keskelle maalin taakse. Näin se vaan on, kun näitä miehiä tulla kentällä käytännön miehiä, kun pelautetaan. Suomi on menossa 4 parhaan joukkoon. Suomi on menossa välieriin. Kiitoksia Suomi, kiitoksia Leijonat.